Mennään katsomaan. Taikaradio. Kerppas meille, että minkälaisia lintukaveruksia siellä nyt sitten tänään uiskentelee tai lentelee. Jaha. No täältä on tulossa yksi pieni ankka. On täällä lisääkin. Täällä on tulossa toinen ankka. Onks näitä lisää vielä? Sitten on tulossa vielä kolmas ankka. Tuleeks vielä lisää? Näitä tulee kukas muu kuin ankka. Ja sitten vieläkö tulee? Täältä tulee. Ankka. Monta ankkaa täällä nyt oikein on? Täällä on 1, 2, 3, 4 ja 5 pientä ankkaa. Hei, mä tiedän näistä laulun. Onkohan se sulle tuttu? Pistäpä 5 pientä ankkasormea tänne näin. Minneköhän ankat on matkalla? 5 pientä ankkaa, 5 pientä ankkaa. 5 pientä ankkaa lähti leikkimään. Vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 kuak. Mutta vain 4 ankkaa tuli takaisin. No 4 pientä ankkaa lähti leikkimään. Vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 kuak. Mutta vain 3 ankkaa tuli takaisin. No 3 pientä ankkaa lähti leikkimään. Vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 kuak. Mutta vain 2 ankkaa tuli takaisin. No 2 pientä ankkaa lähti leikkimään. Vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 kuak. Mutta vain 1 ankka tuli takaisin. No 1 pieni ankka lähti leikkimään. Vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 kuak. Mutta yhtään ankkaa ei tullut takaisin. No silloin isä ankka nosti päänsä ja sanoi suuren suurella äänellä, että kuak! Mutta hei, eihän täältä tule yhtään ankkaa takaisin. Täytyy ottaa uudestaan. Tarvitaan vähän enemmän ääntä. Nyt kaikki lähtee mukaan. Okei, isä ankka uudestaan. Okei. Silloin isä ankka nosti päänsä ja sanoi suuren suurella äänellä, että kuak! Ja niin 5 ankkaa tuli takaisin. Hei! Mahtavaa! Kiitos kaikille avusta. Taputetaan kaikille!